eihän se nyt ihan niin yksinkertaisesti taas sit sen Mirkun kanssa mennytkään. Elikkä se oli tänä aamuna sitten onnistunut riipasemaan sen tumppunsa pois siitä tassusta. Ja sen seurauksena se oli sitten nuollut sen haavan auki. Ja sitten taas siivottiin vähän lattiaa ja laitettiin kissalle tumppu takaisin. No eihän se siitä taas vaihteeksi sitten tykännyt ollenkaan. Ja nyt tossa sitten käytiin lounas syömässä. Meillä oli juhla lounas, miehellä oli synttärit. Ja tultiin takaisin sitten kaulurin kanssa. Nyt sitten Mirkulla on pönttö päässä. Et toivotaan nyt vaan, että tuli ostettua riittävä iso pönttö sille kissalle, koska 7,5 tuntuisi oleva silleen vähän nafti, että mä pahaa pelkään, että voi olla, että joudutaan hankkia sitten pikkusen isompi. Mutta katsotaan, miten se nyt sen kanssa menee, että onneksi mä oon tosiaan tämän päivän vielä kotona, niin saa sitten vähän seurata sitä elukkaa, että mitä se täällä nyt touhuaa. Mutta noin niinku kokonaisuutena se alkaa parantua se haava, eli se alkaa mennä pikkuhiljaa umpeensa, ei vuoda enää niin paljon, jos se vaan antaa sen olla rauhassa. Että tällä viisii. Että vähän väljätolta kuuluu kops kops, kun se törmäilee sen pönttönsä kanssa. Että mäpäs meen katsoa, että miten se nyt pärjää sen kaa. Oot sä nyt ihan maas myynyt? Mirkku. Niin, kun pantiin pönttö päähän. Mitä suki tuloa katsomaan pönttyä? Nyt eletään tiistaita. Eikä nyt on pari päivää potilaalla ollut tumppu varpaas. Tai siis jalas. Et eilisen päivän se oli pelkästään varpaassa. Me tehtiin sellainen vähän pienempi systeemi siihen varpaaseen. Että ei tarvinnut paketoida koko jalkaa. Ja nyt sitten tosiaan otettiin sekin ainakin nyt vähäksi aikaa pois, että katsotaan, vieläkö sieltä tulee jotakin nestettä vai ei. Tämä potilas on silmin nähden tyytyväinen tilanteeseen, kun ei ole enää sitä ylimääräistä töppöstä, mutta tämä kauluri nyt vielä on vähän semmoinen pahan mielen aiheuttaja, siitä ei kauheasti piitata. Eipähän tämä nyt kauhean vihaiselta tällä hetkellä kyllä näytä. No se onkin nyt hyvä sitten olla justiin täällä valkoisella päiväpeitolla sen varpaansa kanssa, jos sieltä nyt sattuu jotakin sitten valumaan. Niin. No onneksi on sappisaippua valmiina, että sillä sitten pesemään. Tämmönen tapaus. Nyt sitten vielä, että katsotaan kauanko tätä nyt saadaan paimentaa. Toivon mukaan ei kovin montaa päivää. Vähän nyt ärsyttää kyllä. Niin, että mene pois kuvaamasta. Hus. Kello on niin talvista. Tässä ollaan niin matkalla töihin. Töihin oli pakko vähän pysähtyä katselemaan maisemia. Ja ensinnäkin se, että kun täällä ei ole ketään mihin. Et se tässä koronassa on hyvä, että saa kyllä aivan rauhassa sitten mennä työmatkat. Koirunkuskaaja. Eipä kyllä sitten oikein muita. Nelisentoista astetta pakkasta. Et ihan kunnon talvikeli. Mutta minäpä tästä hiippaalen töihin. Ja menen pistämään kuotia pystyyn. Katsotaan mitä päivä tuo tullessansa. Ja kuinka meidän potilas Mirkku sitten siellä pärjää. Ja nyt se on ollut tosiaan ilmaista tumppua. Ja ei se nyt ainakaan ollut aamulla vuotanut sen jalka. Et toivon mukaan ei sitten vuorakaan, että saataisiin ottaa kaulurikin siltä pois. Käydäänpäs vilkaisemassa tätä meidän potilas Mirkkua. Mitä Mikko? Sanot se moi. No niin, työnnetään nenäkamera. Noin. Onko ne hyvä? Mikulla on kaikki hyvin. Mikku on tyytyväinen, kun ei ole tumppuvarpaas. Ei kakkauluri. No, että suakin pitää kuvata.
Kyllähän näinkin pitää kuvata. Niin, sä tuu karehtimaan tänne. Sä tuu karehtimaan tänne, kun Mikkua vaan kuvaa. Tää pitää tehdä hönö-episodi vissiin seuraavaksi. Hössu-episodi. Niin. Se onkin sitten semmonen episodi, että Hessu vaan nukkuu. Mulle tuli tämmönen sivusipuli tähän kaveriksi. Et tälleen sitten, että ainakin nyt potilas voi ihan hyvin. Ei mitään ihmeellistä ole ilmentynyt. Et toivon mukaan nyt sitten kaikki menee hyvin. Et tämmönen keissi. Että toivon mukaan sitten ei tämmösiä tosiaan enää hirveästi tuu, mutta never say never. Eipä tässä kummempia muuta kuin, että ensi kertaa. Moidaan!